No Tommi tässä moikka. Olen koodellut tällaista pientä varastosovellusta ja ajattelin tehdä pikku video ja näyttää miten se toimii. Eli ajatus tässä sovelluksessa on sellainen, että otetaan valokuvia tavaroista ja sitten laitetaan niitä tavaroita laatikkoihin ja liitetään sitten sitä kautta tieto, että mikä tavara on missäkin laatikossa. Tämä käyttää taustalla OpenAIn rajapintoja ja siitä valokuvasta, mikä on otettu, niin tehdään tällainen analyysi. Siellä on GPT-4o-malli, mikä tutkii sen kuvan ja kirjoittaa siitä muutaman kuvauskentän. Siellä on lyhyt kuvaus ja pidempi kuvaus ja otetaan siitä vähän tavarasta väriä ja jotain muutakin talteen. Ja nämä kuvaustekstit, niin nämä muutetaan vielä sitten tällaisiksi embeddings-vektoreiksi ja sitten nämä kaikki tiedot tallennetaan tietokantaan, eli kuvaukset tekstinä ja sitten nämä embeddingsit. No näiden embeddingsien ajatus on sellainen, että niiden kautta pystytään tekemään tällaisia sumeita hakuja, eli se hakusanan ei tarvitse täsmälleen sopia tai olla siis sama, mikä siellä kuvaustekstissä on, vaan riittää, että siinä on ikään kuin sama ajatus siinä hakusanassa kuin mitä siellä kuvauksessa löytyy, niin tämä pystyy tekemään sen perusteella hakuja. Ja tätä käyttöliittymäähän tietysti pystyy tästä kosketusnäytöltä käyttämään, mutta sen lisäksi mä oon tässä nyt viime aikoina koodannut sinne vähän toimintoja, että sitä pystyy käyttämään myöskin ääniohjauksella ja sitä kautta sitten pyörittelemään juttuja. Eli no mä kytken nyt tämän ääniohjauksen päälle, niin lähdetään koittaa, että mitä tällä sovelluksella voi tehdä. Hei, olen valmis ottamaan sinua varaston hallimassa. Kuinka voin auttaa? Tulosta laatikkotarra 105. Laatikkotarra 105 on lähetetty tulostettavaksi. Lisää uusi kuva. Olen siirtynyt uuden kuvan lisäämissivulle. Voit nyt lisätä uuden kuvan. Valitse laatikko 105. Laatikko 105 on valittu. Voimme jatkaa kuvan lisäämistä tähän laatikkoon. Ota kuva. Otan nyt kuvan ja lisään sen laatikkoon 105. Hyvä. Ota kuva seuraavasta tavarasta. Ota seuraavan kuvan laatikkoksi. Seuraava kuva on nyt otettu ja lisätty laatikkoon 105. Haluatko tehdä vielä jotain muuta? Ota vielä yksi kuva. Vielä yksi kuva on nyt otettu ja lisätty laatikkoon 105. Onko muuta, jossa voin auttaa? Etsi JPL-kaiutin. JPL-kaiutin löytyi ja sijaitsee laatikossa 105. Siirryin hakunäkymään, jossa voit tarkastella tuloksia. Haluatko lisätietoja? Ei. Etsi kamera. Etsimäsi kamera löytyi. Siirryin hakunäkymään, jossa voit tarkastella tuloksia. Onko muuta, missä voin auttaa? Näytä laatikon 105 sisältö. Näytä nyt laatikon 105 sisällön. Ole hyvä ja tarkista. Sellainen demo. Kiitos kun katsoit.